Lähden pelaa fudista. Mitä menee? Eikä mä harrasta mitään urheilua. Moi. Olit sä nukkumassa? Minä? En ollut. Miks sä oot pukeutunut tolleen? Mä ajattelin, että pelattais futista. Futista? Vela hetki. Noni, nyt mä oon valmis. Tuu peremmälle. Yes. Noni. Okei. Jos mä annan ohjaimen taas sulle. Noni. Mennään vanhaan tuttuun tapaan. FIFA 16. FIFA 16. Tää on se peli, mitä mä pelaan paljon. Joo, ja mä sain nepparin sulta tässä. Ne oli vaan rankkarit. Mm. Ja millä mä pelaan? Siellä näkyy joukkue. Herran jästäs. Mitäs mulla pelaa? Littmanen siellä ainakin. Siellä on Litti oikeesti. Ja Littmanenhan nyt ekaa kertaa. Siis siitä on tehty legenda tähän. Tiedätkö? 16. Hyvä Suomi! Eikö toi Litti ollut aikaisemmissa peleissä ollenkaan? Ei. Ketäs muita siellä? No siellä on muita tommosia aika iäkkäitä kavereita. Onks tää joku sun koulukavereita? Onks tää joku vihjaus, että tää on otettu vähän vanhempia kavereita nyt? Mä katson, kuka siellä on toi. Marko Van Basten, näin mä ajattelin. No, oliko se sun vanha tuttu jo? Lapsuuden kaveri. Joo, no, kyllä. Mun toinen kärki on toi. Joo, no, se on varmaan tunnettu kaveri. Pele! Van der Saar. No, mäkin niinku Van der Saari luon, mutta... Siinä on kaikki parhaat oikeesti. Niin tällä ei periaatteessa voi hävitä. Kyllä voi. Ja siis se syy on varmaan siinä mun vieressä on. Okei. Okay. Tää on siis divisioona 10. Joo. Ja tää on huonoin divisioona. Tehdään tälle, että niin mä annan sitä ekan peli, niin sä voit pelata niinku yksi. Okei. Okay. Kato, siellä. Jari. Siellä on. Meidän Jartsa. Hyvä. Aletaan pienet littipeuvat sitten. Sillä on ihan pieni. Okei. Okay. Niin kova jengi nyt. On. Nyt mä en voi hävitä. Mä luotan enemmän tohon jengiin kuin suhun. Kiitos näistä kaunista sanoista. Millä mä potkasen sen? A-ta painamalla. Se on se syöttö. Joo. Syöttö nappi. Nyt on vihjäs pilli, nyt mä saan potkasta. Joo, nyt saat potkasta. No niin, pallo lähti liikkeelle. Kannattaa mennä syöttelypelillä A-ta painamalla. Nyt se oli laukaus. Se musta tuntuu, että mä oon vaan lenkillä tuolla, kato. No siitä sä vähän näytet. Mut kuka mä oon? Siinä saat... Näkö toi sininen kolmio tossa pelaajan yllä? En mä näe sitä. Tossa. Nyt sillä on pallo. Joo. Eikö se? Sitten vaan liikuta pelaajaa. Se liikkuu koko ajan. Ei se liiku minnekään, vähän steppailee tolleen. Näyttää muuten hölmöt tapilla. Ota nyt, lähen nyt. No. Ei pitkälle päässyt. Että vaan palloa pois ennen kuin se on liian myöhäistä. Se oli hätäri. No hei, mut puolustuspeli. Se oli hätäri. Niin kyllä. Se oli hätäri. No niin, B-tä, paina B-tä. Toi. Ja sitten B-la laukoo. Ui! Oh! Ai! Se oli ensimmäinen laukaus. Niin oli, kohti maali. Pienet sillä. Paljon mä oon pelattu. Koko eka puoli. Se oli ensimmäinen laukaus. Ei se kaukana ole. Ei se. Tää menee kyllä oman näppäryyteen, tää kaveri. Oi. Nyt on pele. Mm. Lauva, B-la. B-la. Oliko A? Jompikumpi. Eka puoli aika. Yksi laukaus. Ja ei yhtään päästettyä maaliin. Hei. Oikeastaan nyt jätkät on vähän väsyneitä, kun on juossut vähän ympyrää siellä. No on niillä ikäänkin yhtä paljon kuin sulla. Okei. Niitten voidaan aloittaa. Ja se alkoi. Nyt mä löysin jo oman mieheni. Tässä on jotenkin... Onks tässä mitään, millä voi tuomarille ok päätä? X. ei soi pilli. Miksei soi pilli? Omiin kengennauhiin kompasta. Okei. Nyt on. Ei. Hyvä. Mitä mä tein? Mitään, ihan hyvä onneksi, koska mä kyseenalaistan ton toiminnon, mitä se teki. Mitä se tosta voi laukois noin? Sillä oli kengät väärässä jalastolla pelaamassa. Meni eri puolille. Nehän juoksee kilpaa tuossa. Kato, niin. Hakiks se tanssimaan sitä vai mitä se juoksi tolleen lähelle? Siinä tapahtuu vaihto. Ne vaihtaa sen yhden pois, joka meitä semmoseen ihan mahdottoman. Ne vaihtaa sen tanssien pois sen takia. Nyt näyttää tosi hyvältä. Lauvo, B-tä. Kuka teki? Littmanen! Tää oli ihan mieletön maali. Yeah. Nyt toi katsotaan hidastettu. Tosi hyvä avaussyöttö. Tää laukaus. Niin. Mut siinä joku huusi koko ajan, lauo. En oo varma kuka se oli. Sä pelaat ekaa kertaa tätä heti Litillä maali. Niin. Miten siistiä. No mut Litti on maalintekijä. Mulla on nyt semmonen maalin jälkeinen hyvän olon tunne, että tästä voi käydä tosi huonosti. B-tä vaan, paina B-tä.
Siellä tulee kauhea laukaus. Oi. Ja veto suoraan siitä. Ei. Siinä olisi pitänyt vaihtaa pelaajaa. Niin mä tiedän. Mun pitäis vaihtaa, tarkoitatko, että mun pitäis vaihtaa itteni on. No jos se on vaan mahdollista. Hei! Yes! Se on siinä! Hei! Oh! Yes! Wow, hei! Eka peli. Eka voitto. Niin. Hei, mulla on aika hyvä sauna. Ja vielä litmasella maaliin. Niin. Luuletko sä, että mä oon valmis siirtymään seuraavalle tasolle? Voisin vaikka pelata esimerkiksi teikäläistä vastaan. No, totta kai mä otan haasteen tästä vastaan. Nyt kun vastakkaan pelataan, niin voidaan sanoa hei hei Ultimate Teamille, legendat, hei Litmanen. Ikätoverit. Mutta onneksi valitsit sitten boksin, koska nuo legendat on vaan boksilla. On vaan. Joo, et sen takia sait sen maali. Niin. Kiitä boksia. Nyt mennään sinne sotatantereille nimittäin, mä oon valmis. Noniin, kato siellä. Sitten mennään. Barcelona. No okei. Onko se teidän aloitus? Laitaanko tästä sitten? Reilu peli. Reilu peli. Hei. Älä kuule. Älä. Jos pistetään tonne. Ja kato. Mikä oli? Sika. Mikä oli? Mitä mä tein? Saanko mä kysyä henkilökohtaisen kysymyksen? Joo. Onko se vähän kipsissä, kun mä pelaan näin hyvin? Se oli toi Suarez vähän kipsissä vaan, mitä mä huomasin tossa. Sillä oli vähän käsi kipsissä. Nyt se on messillä. Ei veto. Ui! Mitä? Aha! Eikä mitään pilkkua tuu tossa. Eikä mitään tostakaan. Veto! Veto! Veto kohti maalia. Vaikka huono olikin, mutta se oli No joo. On se tehtävä nyt tässä. Ei! Anteeksi, mitä Suarez? Mähän sähän sanoit, että Suarez se on ihan kipsissä. Onko se tosta nyt estetty? Onhan se tehtävä siitä! Oot sen niinku pelleillyt vaan tässä. Sä antanut mulle vähän niinku siimaa. Aika lähellä ekaa puoleen loppua. Että sä varmaan lähet puoliajalle nyt 1-0 johdossa. Mä lähden puoliajalle näin. Käännät sä sen? Mä voin kääntää sen näin. Ootas, mä mietin mikä on sulle sekoittaa sut ihan täysin. Pelataanko varpaan? Pelaa yhdellä kädellä. Okei, okay, toinen käsi selän takana, katso tälle herrasmiesmaista. Pelaat sä yhdellä kädellä? Joo. Ei oo totta. Get out of here. Ui, ja veto. Okei. Mikä se oli? Puoli aika. Jatketaan tästä. Pelaat sä yhdellä kädellä? Mä jatkan yhdellä kädellä, joo. Jos oot liian hyvä, niin saat vaihtaa vasempaan käteen. Ei. Päädä jatka. Oi! Toinen veto jo yhdellä kädellä. Jep. Miksi toi kaatui toi, jos lähti juoksee ihan eri? Ei. En tiedä, se oli varmaan sun ohjelma pelaaja silloin. Niin. Okei, mä lauan tos. Kui! Laukakaa! Kui! Oi. Ja yhdellä kädellä. Ja taas kulma. Millä mä hyppään puskuun? Oho, se oli muuten huono kulma. No ei se mitään. Nyt mä oon pulassa. Oi! Nyt ei. Ei kun nyt älä juokse sinne. Mä en voi suunnata niitä syöttejä. Kokeillaan tosta. Oi! Kyllä! Ei, yhdellä kädellä. Ei, mä en kestä tätä. 2-0, mutta mulla on aikaa vielä. Sulla on hyvin aikaa. Nyt pelaat vasemmalla kädellä lopun. Just kun mä aloin päästä kiinni tähän, niin... Sorry. Mä voin heittää vielä ohjaimen väärinpäin. Oikeesti. Vasemmalla kädellä ohjaan väärinpäin. Et pysty. Miten mä sprinttan? Ei sinne päin. Nyt on! Ei! Laukaus! Itekään tiedä, miten tää toimii. Ei tonne päin. Nyt! Tee! Vedä! Mä oon varmasti oikeesti suhta. Hei, se on sulla! Loppuks. Peli loppu siihen. Hyvin sä pelasit yhdellä kädellä. Kiitos. Mä pääsin vähän jyvälle. Ja oikeastaan aika nopeastikin pääsit jyvälle. Mennään taas kouluarvosanalla, niin paljon tästä Fifasta annat mulle. FIFA 16 mä saan joku... Mä voisin antaa sitä semmoisen ehkä 6.5. Oho, 6.5. 6.5. Paras mitä mä oon saanut. Mutta se tarkoittaa sitä, että mä tulen takaisin. Joo, mä tuun niin kauan, että mä saan 10. Ja nyt tässä on muuten sulle 10 niistä viime viikon safkoista. Ai niin. Hei, pidä itelläs tää. Miksi? Kato, sä voit hakea vaikka Lähikikantista oman boksi. Enhän mä tarvii, kun sulla on boksi. No joo, mut... Moikka! Moi! Hei oppi, se on Lakko tässä, terve. Kiitos, että katsoit tämän videon. Näin tulee jatkossa todellakin lisää. Ja jos säkin haluat pelaa boksiin, niin käy katsoa Gigantin Faija haluaa pelaa boksiin tarjoukset. Linkki löytyy tuolta videon kuvauksesta. Nähdään ensi videossa. Moro!